Nyt kun tässä on päästy videokuvaamisen makuun taas, niin mä ajattelin liittyä kerhoon ja kuvata uuden Cribs-videon. Siinä on mun Telecasteri. Sitten toi on tolle mun Fenderin laminaatti akustiselle, mikä nyt lepää tossa. Siellä lepää Jutila laukku, joo. Tossa on mun ruokapöytä, se on nykyään tossa. Ennen se oli tuolla keittiössä, joo. Siinä on muumitikkareita, jotka älis josta mua eilen. Tossa on patja, jos joku röpeltäjä haluaa tulla kyläilemään. Siinä on Amerikan lippu ja tossa on tuoli, missä voi istua. Siinä on Pleikkari 2, pelaa Kingdom Hearts 2 parhaillaan. Ja Amerikka kahvimuki täytyy olla. Pitää olla Patriotti ja telkkari. Siinä on mun toinen Behringerin Truth B2030A monitori ja siinä on toinen vinyylisoiti ja sitten on äänikortti M-audio ja siinä on noin mun vinyylit ja tässä on kaikki tollanen sälä, mitä on keräilty ympäri maailmaa. Siinä on Röpelö etusivu. Joo. Stadin kartta pitää olla. Tässä ei kyllä näe muut kuin tää olennainen osa stadia. Kaikki muu on turhaa. Jos ton yli mennään ton rajan, niin sit ollaan jo ihan pöndellä. Mut siinä näkyy toi koko pääkaupunkiseutu. Tää on vuodelta 88 muistaakseni. Sitten mennään keittiöön. Siinä on mun jääkaappi Leijonakaula 50-luvulta. Ja tällaista on mun jääkaapissa. Aika tyhjältä näyttää. Pakkasessa on. Tässä on joku tällainen leipäpussi, minkä joku hippi antoi mulle Hakiksen metroasemalle. Tässä on sämpylä, mitä mä teen eilen. Siinä on toi. Tossa vieraat aina tupakoi. Siinä on ikkuna nyt. Tuolla on Viledan kello. Siinä näkyy tarkka aika ja toi lämpö, niin siinä on kahvinkeiti. Mä just tiskasin, niin on aika siistiä. Aloitin vessa, oho. Siinä on mun kengät ja tollaan. Siinä on ilmakuva meidän kesämökistä talvella. Ja sit toi on ihan kätevä, jos lähtee veneilemään. Siinä näkyy noin kaikki tollaset jutut. Tässä taisi olla raportti tältä päivää. Ei muuta kuin takas Röpele.